Moi. Ketä kiinni? Ei vittu. Aika hyvä. Mitä vittua? Taimi muista hengittää. Voi. Ei kun silloin jokari ja syöt ruokaa. Ainakin äänestä päätällä. Ei oo. Ehkä sun kannattaa syödä useammin, jos noin Oi nälkä. joo. Mitä pitää tehdä? Hyppää tohon. Kato mitä Me Taimi tohon tekee. autoon istuu. Eikö me tähän autoon? Mä vatkaan täällä sen aikaa majoneesit ja hampurilaaset. Sitten työttää 3 kertaa. Sitten tuu ulos autosta. Tuu. Noi vittu. Ja sit me takaisin autoon. Ota toi ase pois. Aina. Joo, sit juokse ympyrää vähän aikaa. Näyttää perse. Sori. Vittu mä jotenkin rupesin miettimään, että tööttää 3 kertaa. Mitäköhän vittua? Joo, mä en tiedä mistä tuli mieleen. Joo, Vittu. sori. Nyt mä halusin makkaan sun päästä tilalle menee. aasin. Hei, kato, koska mä oon ihan Taimin näköinen. Tästä vittu. Vittu. Sori. Mä kuolin pikkinä apinana. Oi, mitä? Mitä? Vittu mä oon hyvä. Mä oon ihan vittu. Oho. Mitä sä teet? En mä tiedä. Mä jäin jotenkin jumiin tähän päivään. Eikö en jäänyt? Vittu. Nyt tää niinku... Mitä Mennään sä tolleen teet? En mä tiedä, vittu. Mä yritän ottaa autoja kyytiin. Ups. Se on vähän vaikeeta kun... No, No, siinä vähän joo. toi niinku tuolla on helikopteri ylösalaisin. No tuo... Autoi kyytiin. Vittu, se oli vaikeet, kun siinä oli se saatana joku vehje edes. Joo! Taimi, sulla on ihan paskan auto, meillä on vitu siisti. Mulla on niin Joo. kawaii, että se lähtee kohti Kiinaan. Onks sulla toi neonvalot? Nekin pitää olla pinkit. Joo. Mulla on kyllä renkaat pinkit vähän romia. Mulla on pinkit. Pakko olla. Mä käy sit vähän tuunailla. Mulla tuli tästä autosta mieleen joku saatanan... Anaalitappi. Joo. Kuulostaa ihan... Niin, en tiedä. Vittu, tää näyttää muuten naamalta edestä. Toinen. Kenen? Noin, näyttää tai toi auto, niinku noi lasit, hei noin vittu noin. Transformers. Näyttää aika vihaiselta. Niin. Se on kyllä vähän tommonen vihainen. Vittu, mistä te loitte mut? Miksi Kato. minut on luotu? Jumalauta! Ei, mitä sä rikkoat ihmistä? Sori. Vehkeä. Kolarihuoraan. Pidetään hautajaisia. Aika... tommonen. Mulla on tämmönen sentään. Mä tuun enää pelastaa kaikki tällä autolla.
Mä Sit- laitan toi just sen takia, että mä voin tappaa jonkun ja sit sen jälkeen laittaa tähän. Sit mä tuun... Ei vittu. Tähän olisi siisti teetti just johonkin vittu tohon... Mikä toi insurgenttiin. Kaikilla olisi tämmönen teetti ja kaikki tulee samaan aikaan vittu. Joku 10 ihmistä vittu. Nee. Mihin sä menit? Miksei sulla ollut tämmönen pinkki? Mä menin korjaamaan autoa, kun mä törmäilin. Mä haluun pinkkiä autoa. Mä oon tehnyt nössää. Näin. Nää, motsissa oli. Koska sun peräputki on väärä nuhennut. Eikä. Mut nyt mennään sinne tunneliin. Joo. Kun kaikilla on aina tommonen ja pinkki. Se No niin siis nähty- tää on auto, jonka pitää olla vittu tämmönen. Ei Niin. tälle sovi mikään muu. Tää on niinku mun Sen mielestä takia ainut auto, mikä voi olla pinkki GTA. Mitään niin. muuta autoa mä en värjäis pinkiksi. Toisiksi tää kun ajaa jotain päin, niin tää lentää ku vittu pingispallo. Mutta mä haluan olla erilainen. Sä oot silti No sä oot samanlainen väärä. niinku kaikki muutkin. Vau, tätä Miksi on näkyy. tommonen jännä töötti? Tässä pitää. Okei. Me tälleen, ei kun sä kostutut, niin sä taimia. Mä jäin Taimii. vähän tänne. Miksi? Suutuit se taas? Vau. En mä päässyt. Siis ota vauhtia, kato, tuu tänne. Okei. Sijoittain. Oho. Tuu tänne näin. En Ajas. tuu. Koittakaa first personissa. Ei vittu. Heti kun tää onnistuu. Mä katson Näin. sivuun ja osataan Ja sit- asenteet päin. Ei vittu. Vittuhan pitäis kaikkien samaan aikaan lähteä nyt siitä. Ei vittu, tää on niinku, mä näen tästä painajaiseen. Niin mäkin. Te menette Se pyörii. samaan aikaan. Oi oi. Niin mennäänkin vielä. No niin, te ootte just tuolla alhaalla. Mä oon tässä yläpuolella. Mut taimin Okei. pitää No tulla vähän läpi. vittu korkeampi kuin toi missä mä olin. Se oli... No vitusti No korkeampi ei, kuin se, missä mä kyllä tästäkin osuu. No sehän vittu räjähtää kun se Ei. Ei. Miksi mä teen täällä? Se ärsyttää. Näyttää ihan siltä, että mun auto harrastaa taimiauton kanssa jotain tosi väärää. Ei. Ai. Ei helvetti. Miksi sä Taimi teit? Tää koko paska kaatu. Taimi, toi oli sun syytä. Miksi sä Aha. teit? Miksi? Ei ollut. Se voi edelleen Joo. tilata. Niin. Ei voi. Vei vittu väärä auto. Mitä? Mitä? Sitten toi kuulosti ihan hauskalta. Toi vitun nopea töötti ja ajaa yhtäkkiä vaan ohi. Ei vittu se kaikuu tää näin jossain. Terro! Löysit yli vielä. Joo. Kuulostiks hienoa? Tung. Pum. Kyllä mä jäin eloon. Mä kuolla. Mäkin Tää, jäin. tää yhtäkkiä, vittu mä oon tulessa.
Hei, törmää muhunkin. Sä oot. Mä molempia kato. räjähti, mut ei mä kuollut kumpikaan. Kumpi on nyt Siis sit mitä voittaja? vittua? Siis toi... Mun laskuvarjo syttyi tulee äsken. Mitä vittua? Joo.